Joki Sipilä on hyvin pitkään ollut luottotutkija. Enkä nyt sano, että luottotutkija kaikille tai neutraaleille ihmisille. Joki Sipilä on äärimmäisen puolueellinen ja tätä kautta hän on ollut persujen luottotutkija. Ja tässä on nyt viime aikoina havaittu erinäisiä asioita. Ensimmäinen on tämmöinen vähän hitaamman kierron juttu, eli Joki Sipilä kirjoitti tunnetusti kirjan perussuomalaisista, ja tässä hän määritteli perussuomalaisuuden nimenomaan sitä kautta, että mitä niiden viralliset ulostulot sanovat. Eli kun perussuomalaiset kirjoittavat, me ollaan tällaisia, niin ne myös ovat toimissaan sellaisia. Moni voi naureskella tämänlaiselle metodologialle, esimerkiksi kognitiivisessa uskontotieteessä jokainen tietää, että sä et käsittele mitään uskonnollista liikettä pelkästään sen teologisesti korrektin tason kautta, eli mikä niiden oppi on. Jos sä katsot sitä liikkeenä tai instituutiona tai ideologiana, se joudut ottamaan mukaan inhimillisen elementin, katsomaan minkä näköisiä rakenteita siellä on, mitä ne tekee. Mutta Joki Sipilällä nyt oli tämmöinen mielenkiintoinen tapa hoitaa asia. Hän pitkään oli aika hiljaa tässä hallituskauden alkupuolella, mutta häneltä sitten tuli sellainen ulostulo, missä hän nimenomaan sanoi, että kyllä siellä persuissa jotain rasismin tynkää voi näkyä. Tästä päästään alustuksena nopean skaalan juttuun. Hän muutama päivä sitten teki semmoisen jutun, jossa hän otti kovasti kantaa siihen, että Hesarin ei pitäisi Rydmanin ottaa kantaa, koska se on laitonta. Ja hän vetosi tässä kirjasalaisuuteen ja sitten monet tämmöiset lakiasioiden asiantuntijat sanoivat, että ei se laki mitään sellaista sana. Ja Joki Sipilä sitten tästä hyvin minun mielestäni terveesti tunnusti, että hei, virhe tuli tehtyä. Ja sitten hän tässä jutussa vielä selitti, että hänen olisi lain sijaan pitänyt kiinnittää huomiota siihen, että mikä on moraalista ja näin edespäin. Eli käytännössä mennään objektiivisesta väitelauseesta siitä, että mikä on laillista siihen, että mikä on subjektiivisesti miellyttävää ja soveliasta ja muuta tällaista. Eli puhutaan vahvemmin tämmöisestä mielikuvailusta ja mielipiteilystä. Ja tämänlaiset, minä suhtaudun niihin suhteellisen myönteisesti, eli kyllä minä näen, että jos on Joki Sipilä ja on joku tuollainen eettinen näkökulma asiaan, niin on siitä ihan luvallista puhua. Mutta minä en olekaan persu. Eli me päästään tästä siihen, että me ollaan saatu näitä tämmöisiä hyvin MTJ-mäisiä MTJ-lausuntoja, ja sen lisäksi me ollaan tietenkin saatu Luukkaselta sen Luukkas-lausunto, ja sen Luukkasen lausunto on semmoinen, että jos joku on jossain vaiheessa pitänyt Luukkasta ihan tolkullisena, niin kuin minä olen, täytyy muistaa, että siis se on järvenpääläinen, se on meidän äitin tuttu, ja se on periaatteessa hengaraundannut mun lapsuusajan skenessä. Mä tiedän sen ukon. Mä oon pitänyt sitä silleen, niin kuin, se on siis cringe as fuck, mutta mä oon pitänyt sitä suhteellisen tolkullisena, mutta pakko sanoa, että kun mä näen ton päivityksen tossa, niin mä oon silleen, että tekis mieli sanoa, että antakaa mulle samaa, mitä sillä he. Mutta se voisi olla semmoinen, että YouTube kattoisi sen, että siinä kannustetaan johonkin laittomien päihteiden hankkimiseen ja käyttämiseen ja muuhun, ja tulisi yhtäkkiä banaania. Ja siinä mielessä en sitten tällaisia asioita voi sanoa. Se, mikä näissä on jännää, on nimenomaan se, että miten voimakkaasti näihin reagoidaan ja miten siinä on vähän se henki, mikä persuilla nyt ylipäätään on, että silloin kun laki menee niin kuin ne haluaa, niin silloin se on ehdoton ja ihan ilmiselvä jne. Mutta sitten kun joku sanoo jotain niitä vastaan, niin se on vain muutaman lakiasiantuntijan mielipide. Tämä on tämmöinen perinteinen persutapa hoitaa nämä asiat. Ja tämä on osana niiden lujempaa, syvempää denialismia, tai no oikeastaan tarkemmin, ne ei kestä kanssaan erimielisyyttä hyvin syvällisellä tasolla, eli tekisi mieli lainata tähän eräitäkin journalisteja, mutta sanoitan tätä enemmän siihen, että on tosi tärkeä huomata, eli Joki Sipilä ei saa korjata virhettä sen takia, että se korjaaminen menee väärään suuntaan. Samalla tavalla nämä tyypit vänisee, jos joku ihminen ei korjaa jotain virhettä, jos se ajaa niiden piirtaan, niin kuin tässä on viime päivinä huomattu. Et ei ole niin pientä detaljia, että persu ei siitä itke. Et pakko näin kauan menee, ei voi, ei oikaisu, pakko saada anteeksi pyyntöjä ja muut.
Me ollaan nähty tätä. Mutta samanaikaisesti, jos joku Pirkka-Pekka Petelius pyytää anteeksi jotain vitsejä, niin se on sitten niinku ihan hirveä. Ei sen takia, että anteeksi pyyntö on näillä synti, vaan nimenomaan se, että se anteeksi pyyntö ajaa väärää mielipidettä ja näkee, että kulttuurisodassa se on vähän niin kuin antaisi voiton vastustajalle, suoraan sanoen. Eli siitä siinä on enimmäkseen kysymys. Ja sehän näkyy, eihän ne vihaa kaksoistandardeja tai moraaliposeeraamista. Sen takia siellä saadaan sanoa, ei olla rasisteja, mutta sit ollaan. Ideana on vaan se, että mihin niin sanotusti kulttuurisota pussiin näkee sen pelin pelattavaksi. Eli sä voit valehdella siitä, että ei olla rasisteja just sillä, että se pelaa rasistien pussiin. Se on hyväksyttävä, se on strategia, se on peliliike, se ei olekaan enää hyvesignalointia ja valehtelua, vaan se on ovella peliliike. Samalla tavalla, kun joku vastapuolen tyyppi on, sanotaan vaikka semmoinen, että se harrastaa jotain sateenkaari, kaupallisuutta tai muuta, niin ne saattaa huomata sinänsä ihan faktuaalisesti, että hei, tässä on jotain hyvesignalointia, että ei nämä oikeasti edes aja noita trans- ja homo- ja muita asioita, että ne vaan kerää massia sille. Mutta jos ne oikeasti olisi koherentteja ja menisi siihen trans- ja homo-agendaan mukaan, niin silloinhan noilla vasta peppukipäänä olisikin, mikä kertoo siitä, että kysymys ei ole hyvesignaloinnista ja kaksoistandardeista ja muista, mistä ne sanoo, vaan siitä, että jopa se hyvesignalointi on askeleen ottaminen liikaa väärään suuntaan, eli se signalointi on liikaa. That's the whole point. No tästä me oikeastaan päästäänkin siihen, että persut on nyt vähän hankalassa välikädessä, koska no, ne on suoraan sanoen vähän niin kuin kaikki fasistit, että ne tykkää leikkiä sitä yleistä mielipidettä ja uhria samanaikaisesti, ja sitten tulee tämmöisiä hyvin hämäriä piirteitä. Me ollaan enemmistö ja alta vastaava koko ajan, ja ne tykkää sen takia uhriutua, että olla se vallassa oleva mielipide samanaikaisesti. Ja tässä systeemissä niin ne ei hyväksy minkään tasosta erimielisyyttä, ja sen takia niiden ainut luottotutkija on tällä hetkellä niiden hampaissa sen takia, että siinä on riittävästi niitä. Ja sä rupeat tässä vaiheessa huomaamaan just sen, että jos joki Sipilä kelpaa tämmöiseksi itkemisen kohteeksi, niin kuinka tiukasti sun pitää seurata dogmia, että sä kelpaat? Joki Sipilä ei todellakaan ole neutraali. Joki Sipilä on tosi puolueellinen, mutta ilmeisesti jos siinä puolueellisuudessa on jonkinnäköiset rajat johonkin, ja sä jossain määrin joskus korjaat jonkun virheen, that is too much for the persumies. Hyvällä infrastruktuurin suunnittelulla pystyy tekemään paljon kaikkea. Optimaalista.